elokuvaan videoon. Jee! Nyt me ollaan levillä. Mulla on tuosta iso koostelevistä. Se voi kestää sitten tosi kauan. Joo. Se lähtee ihan kotoa tänne levillä. Ja sitten on tullut. Mut nyt tänään kun mä sain tuossa matkalla, kun mä katsoin kaupassa, niin mä sain Petjei, 2 Petjei. Ja nyt vaan näytetään Pika Petjei näyttelyvideon. Ja nyt ne tulee. Wuthuu! Siis ihan ekana on tällainen puu, jolla on tuosta huskeita silmässä, korvissa, jaloissa. Tuli tällainen tosi pieni panda. Ja tässä on niinku sinistä. Yleensähän ne oli niin. Ja mun pitää nyt vähän puhua kovaa, ettei koko ajan pidä laittaa tosi kovaa ääntä. Mutta on tällainen pikku mukka. Tosi kummallista. Ja niin, tuolla on tuollaista pinkkiä. Kaikki tiedätkö se ohjelma, jossa pitää kaikissa kannattaa se teidän juttuja. Ja mun mielestä on kiva, koska mä en ole niitä videoita. Se on vähän niin kuin tykkää kuulla. Mä en tiedä. Ja kiitos kun katsoitte videon. Kiitos kun katsoitte. Ja tää on tänään pikavideo. Ja moi!